Oikea Ottermanni. Passionata, more than love. Saammeko esitellä uutuuden vauvallesi ja sinulle? Natusan Baby Oil -hoitogeelin. Jo pieni määrä suihkun jälkeen kostealle iholle levitettynä sitoo jopa 10 kertaa enemmän kosteutta kuin monet muut voiteet kuivalla iholla. Teidän molempien ihosta tulee silkin pehmeä. Natusan Baby Oil -hoitogeeli. Hyvä vauvallesi, hyvä sinulle. Mitä nuorempana aloitat, sen helpommalla pääset. Sijoita itseesi. Sijoita Suomeen. Tähänkin auttaa SIP -yleispuhdistusaine. SIP Oxygel tepsii hankalaankin likaan. Kokeile uutta sitruunan tuoksua. Okei, hyvältä näyttää. No niin, ole hyvä. 80% yli 3-vuotiaista koirista kärsii ientulehduksista. Pedigree Dentastix pitää koirasi suun terveempänä. Päivittäin käytettynä se auttaa vähentämään tulehduksia aiheuttavan plakin ja hammaskiven muodostumista jopa 50%. Pesetään sinäkin hampaasi joka päivä. Colgate Triple Action. Raikas hengitys. Isä, hei! Yritän näyttää pelottavalta. Colgate Triple Action. Valkoisemmat hampaat. Äiti, yritän näyttää filmitähdiltä. Colgate Triple Action. Vahvat hampaat. Katsokaa! Minäkin osaan olla pelottava. Colgate Triple Action. 3 raitaa. Raikastaa hengityksen, valkoisemmat hampaat, suojaa reikiintymiseltä. Ei yhtään reikää! 3-kertainen suoja koko perheelle. No niin, hymyilkää. Uusi Colgate Triple Action. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluat käyden riisineisten. Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa. Tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Lasipintojen puhdistus sai uuden ulottuvuuden. Toluikkunavaahto ei valu, vaan tarttuu ja tunkeutuu tehokkaasti likaan poistaen sen yhdellä pyyhkäisyllä, ilman ikäviä raitoja. Kuten aurinkotesti todistaa. Toluikkunavaahto. Tehokasta puhtautta helposti. Ariel Color. Ei vain puhdasta, vaan yllätyspuhdasta.